No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijakanavalla. Nyt puhutaan pääoma- ja kasvusijoittamisesta. Mulla on toista kertaa Erkka Niemi täällä paikalla. Tervetuloa. Kiitoksia, Sami. Ja sitten mulla on tuota sun yhtiökumppani Veera Sylvius paikalla. Tervetuloa. Kiitos. Erkka, sä olit ta, silloin, kun haastateltiin sun aikaisemmin, sä olit unikiellä ja itse ohjautuvien autojen teknologian parissa ja sitten mä voin tässä sen ehkä paljastaa tälle yhteisölle, niin meistä molemmista piti tulla hallitusammattilaisia, mutta että, sä et ikinä tullut sinne Pormanin kurssille, jonka sä itse buukkasit ensin ja, ja nyt saat oot sitten tässä perustamassa uutta rahastoa, Polan Partners. Mitäs tässä näin kävi? Vähän jotenkin maailma vei mukanaan. Tota, muistan vieläkin on hyvin vuosi että oltiin menossa kovasti yhdessä sinne kurssille ja Oltaisi olla just nimenomaan Volandin neuvottelujen kanssa niin kiirettä, että en, en päässyt paikalle. Veera, ilmeisesti, oot, oot sä ilmeisesti, nyt tämän nelikon, joka tämän perustaa, niin sä oot se vastuullinen partneri. Mä nisin partneri, onko näin? En päässyt Kyllä, tapahtumaan. Joo, hyvä <kliin> <kliin> Joo, mutta tota, voisitteko te vähän kertoa poissa olevista kahdesta, tai neljän nelikon äh, tiimini, minkälaisia kavereita teillä on? No lisäksi? lähdetään näistä poissa olevista sitten. Toki tämmöistä tota rahastoa, perustamassa, niin pitää aika monipuolista kokemusta, ja semminkin kun meidän fokus on, mitä on, siinä varmaan mennä myöhemmin, niin, tota, niin tarvitaan niin kuin monesta eri kulmasta tota teknologiayrityksen johtamiskokemusta ja erilaisia, erilaisia, taustoja siinä. Niin meillä on nyt sitten Erka ja mun lisäksi on sitten Jyrki Laune, joka on tehnyt yli 20 vuoden uran tämmöisenä niin tekkiyritysten emeneen neuvonantajana. On sitten erittäin hyvä tausta tähän niin kuin vahvistukseksi. Ja sitten Samuli Siljamäki on sitten taas pitkän CFO, taustana yrityksistä nimenomaan, että hänellä on talousjohtaminen, sitten niin rahoituskulma ja tällä hetkellä hän on niin investointipankissa partnerina ollut viimeiset vuodet ja yrittäjänä siinä sitten myöskin. Niin... Ei Airkan kanssa siilissä ilmeisesti myös. Me oltiin Samolin kanssa samaan aikaan. Samoli oli jo tullut pikkusen aikaisemmin siiliin jo silloin First not listautumista tekemään ja liityin sitten aika pian sen jälkeen mukaan monta, monen monta vuotta. Samoin kanssa yhdessä tehtiin töitä. Mitäs Veera, Kerros vähän taustasta ja uskaltaisitko kertoa tähän jonkun runon tähän alkuun vai jätetäänkö se vähän myöhemmäksi? <laughs> Jätetään sen seuraavaan tota podcastiin. Joo, mä oon sitten teknologiayrittäjä taustalla, että mä oon ollut 10 vuotta toimitusjohtajana, yrittäjänä Space Systems Finland nimisessä firmassa, joka alun perin meni sinne ihan, ihan vaan töihin ja sitten siinä sitten niinku etenin, etenin, nuorena ihmisenä uralla ja 2010 ryhdyin toimariksi ja 2011 etin sitten management buyoutti siinä firman elinkaari oli semmoisessa vaiheessa, että se oli, se oli hyvä veto siinä kohtaa ja sitten kolmen, kolmen, partnerin tai kahden kanssa kolmisteen sitten sitä niin kuin vietiin se kymmenisen vuotta eteenpäin. Ja. Siinä on mun niin kuin keskeinen tausta nyt tässä. Sen jälkeen olin sitten siinä, näin perustetussa yrityksessä strategiasta vastaavana johtajana, varatoimitusjohtajana. Synnyttelin tätä Volandin ajatusta ja sitten omalta osaltani siihen hyppäsin viime kesänä ja löytyi sitten Erkan ja kumppaneiden tiimi siinä ja Joo. meillä oli hyvin samanlaiset ajatukset siinä. Siis mä haastattelin tota niin hän niin kuin mainitsi ihan niin siinä lopussa, että tota oli tosi hienoa tota ICE aita perustaa, niin oliko tässä niin jotain avaruusteknologiaa tässä Joo, Space, Systems, system. oli Joo. itse itse Suomen... Voisiko sanoa, että on ensimmäinen, ainakin aikana 80-luvulla perustettu firma, että ihan tehtiin niin kuin siinä vaiheessa, kun Suomessa avaruus teollisuutta ei varsinaisesti vielä hirveästi ollut, niin, niin Space oli tämmöinen softapuolen toimija siinä, että ihan niin kuin huikean hienoja juttuja, Deep Space, niin kuin älykkäitä softia satelliitteihin, jotka tekee niin kuin ihan huikeita asioita. Siitä voisi myös puhua podcastin verran, mutta tota sanotaan, että, että niin vaikeaa sulautettua turvallisuuskriittistä softaa satelliitteihin. Käytännössä kun se on satelliitti taivaalla, niin se satelliitin äly on se softa ja kaikki niin kuin fiksu, mitä se tekee, on se ohjelmisto ja se pitää toimia, koska sitä ei niin kuin pääse noin vaan korjaamaan. Ja sitten ne missioiden feilaamiset ei ole sellaisia asioita, mitä halutaan. Mahtavaa. Tapahtumme. Mun veli Topi oli tuolla Patrian avaruusteknologian puolella, joka myytiin sitten ruokille. Että tota, jonkin verran kuuluu niitä juttuja. Topi on tuttu. tuttu <hihä> ah, mies, hauskaa. Hän on nykyään tuolla Netumilla, että softa, softa nykyään. Niin, kyllä, kyllä. Joo, mutta hauska, hauska, pieni maailma muuten pelottava. Tata, mutta nyt voitaisiin tätä Volant Partnersia. Kuulin tässä niin pari vuoden aikana, että pitäisikö tämmöinen niin kuin nimenomaan Software as Service tai niin pilvipohjainen ohjelmistopalvelu firmoihin kohdistua keskikokoinen suomalainen fundi perustaa. Ja teillä on vähän tota pedigriitä tuossa, että voisi sanoa, että SaaS-segmentti on niin yksi, yksi kohdealue teillä. Mutta niin jos sen piirtää, niin siellä on kak... tässä on nyt kolme v että Et on tämä on, on tää Vendeppi, tekee aika pientä kulmaa, mutta tosi hienoja, hienoja firmoja. Ja sitten on tämä tämmöinen norjalaisten tota Verdanen, niin tässä olisi sitten niinku yksi V lähempänä täällä Verdanen ja Monteron kulmaa. Niin olisiko tämä yksi, yksi niinku tälle teidän uudelle hienolle Volant Partnersille? Kyllä me ihan tuolle imarreltuna otetaan tämä tämmöinen vertaus, <coughs> mutta hyvillämme hyvillä vastaan. Että se noin, noin varmastikin menee. En tiedä, jos silleen vielä miettii tota meidän Volandin syntyhistoriaa, niin mainitsit tossa, että mä olin, olin katselemassa myös näitä hallitusammattilaisen hommia ja jotain pieniä enkelisijoituksia tai muuta vastaavia sitten noihin yhtiöihin, missä teki yhtiöihin lähinhallitukseen mukaan, niin siinä alkoi syntyä vähän tämmöinen nälkä siinä samalla, että heitä olisi kivampaa ottaa niin isompi omistusosuus siitä yhtiöstä ja auttaa viemään vielä isompia yhtiöitä maailmalle, niin mm -hmm. ehkä voisi sanoa, että tämmöinen on se meidän idea, mitä, mitä, mitä me tässä ollaan lähdetty aukkoa paikkaamaan markkinassa. Mm. Niin mä kanssa jotenkin ajattelisin, että toi, toi sun 3B-jatkumo on sille ihan, ihan, hyvä, hyvä niin kuin ajatusrakennelma. Sinänsä me ei ole niin saassi spesifi että meillä on enemmän otettu tämä teknologiakulma, ja siinä usein sitten kuitenkin ne on softafirmoja, että sillä tavalla, ei tarvitse olla saassi, se ei ole niin semmoinen mikään imperatiivi siinä. Ja tuohon, mitä Erkka sanoi, niin voisi niin lisätä ehkä vielä sen, että, tai mitä mä itse niin näkisin sen, että kun oli, oli siellä firmassa johtajana ja että, että mulla on tietty impakti tässä, mitä mä teen, mikä niin jotenkin rajautuu siihen omaan henkilökunta-asiakaskunta-stakeholderiin, mitä siinä niin on, tai siihen niin toimialaan ylipäätään, mutta sitten jos miettii, että sitä samaa niin hyvää impaktia, mitä niin kuin työpanoksellaan koittaa saada aikaiseksi, niin haluaa laajentaa, niin, niin tavallaan sinne niin kuin sijoittajan puolelle siirtymisessähän se niin kuin kymmenkertaistuu käytännössä tai jotain. Niin kuin se, se impact, jos ajattelee vaikka kymmenen portfolioyritystä, niin saa niitä, tavallaan niitä omia ajatuksia sitten niin kuin niin kuin keskusteltua sitten paljon laajemman kolman kautta, ja sitä kautta se impakti on sitten itse asiassa niin eksponentiaalisesti kasvava. Että se, on, se, oli niin kuin sellainen semmoinen ajatus siinä, että minkä takia lähtisi tähän Joo. tällä tavalla. Ja sitten tota, ennen Erkan jaksoa mulla oli tuo Kyrösen Marko, hän oli itse asiassa tota, puolitoista vuotta sitten ehkä samassa tilanteessa kuin te olette nyt, eli hän oli tämmöisen niin hyvin kapean vertikaalin kuin Edtekin äh, Sparkmindin perustanut, ja hänellä oli just First Close, niin vähän samoissa fiiliksissä kuin teillä, ja siitä sitten että First Closein jälkeen tuli vielä muutama kymmenen miljoonaa, eikö teilläkin ole tämmöinen tilanne, että teillä on first close tapahtunut, olette saaneet x -10 miljoonaa sinne, mutta vielä voisi sijoittaa, niin voisin tämmöisen yhden karvon laittaa, että why invest in Volan Technology Growth Fund 1, niin tässä on tämmöinen neljä kohtaa, eli, ilmeisesti teille voi vielä kilauttaa, jos on ylimääräisiä ää, tuota, ää, kuitenkin satoja tuhansia ilmeisesti tässä tarvii olla, että sijoittaa tähän. No. Eli, eli vielä olette tässä niinkuin keräys vai, vaiheessa. Kyllä. Joo, me ollaan tosiaan tota, 80 miljoonan euron kokoista fundia nostamassa pystyy ja, ja tota, suurin piirtein puolivälissä tehtiin ensimmäinen sulkeminen tuossa kesäkuun viimeinen päivä. Ja, ja tota, niin kuin sanoit, kyllä tähän vielä muutama sijoittaja mahtuu mukaan, että meillä on pääosin instituutioon siis sijoittajia, eläkeyhtiöitä ja muuta tämmöisiä, mutta sitten on myöskin tota, yksityishenkilöitä, varsinkin semmoisia, jotka on teknologia-alan yrittäjinä tehnyt omat eksittinsä ja, ja ovat halunneet lähteä sitten tukemaan tämmöisen rahaston kautta sitten seuraavan polven yrittäjiä. Ja tästä ehkä näistä neljästä äh, niin kun kohdasta täällä on tämä tiimi, sitä vähän käytiinkin jo läpi, mutta teillä on tietysti advisory-porukkaa ja hallitusta siinä sitten mukana, että ne on varmaan teknologia-alan asiantuntijoita, mitä teillä on siinä ympärillä? Tuosta voisi ehkä semmoisen niin sanoa, että, että tota, um, Tämä meidän oma tiimi ja myös advisorit on kaikki niin kuin tosi kokeneita teknologia ihmisiä ja sen takia oikeastaan on saatu sitten myöskin niin kuin sinne sijoittajapuolelle niitä siitä omasta verkostosta näitä niin kuin menestyneitä teknologia nimiä Suomessa. Et se on niin kuin ollut todella hienoa, että he lähtenyt lähtenyt tähän sitten mukaan, mutta sitten samalla tavalla myös niin kuin tämän oman kore lisäksi advisory-porukka meillä on ihan huikean hienoa, että siellä on paitsi sitten tätä tekki-kasvuyrityksen niin johtamista ja niin kuin hallitusosaamista ihan niin kuin sieltä parhaasta päästä, mitä Suomesta löytyy, mutta myös sitten vastuullisuuspuolen toimijoita on niin kuin Suomen parhaat nimet suorastaan, näin voi oh. sanoa. Ja kerrataan nämä kolme muuta, niin on megatrendit, äh, deali flow ja sitten value creation. Noita voisi vähän maistella, että tässä ParkMindessa nyt oli siis edtech niinku vertikaali, oli aika kapea, mutta sillä oli tosi hyvät megatrendit, koska koulutusta tarvitaan kaikissa muodoissa paljon ja se on niin kuin onnistunut. Mutta tavallaan mitkä teidän megatrendit, deal flow ja value creation proppi on sitten noin, jos yleisesti haluatte noista kolmesta puhua? No ihan nopeasti sanottuna megatrendit niin kuin hyvin korkealla tasolla on siis ylipäätään kun teknologiarahasto ja uskotaan siihen teknologiayritysten hands-on kehittämiseen, niin kyllähän siis teknologia ja digitalisaatio tämmöiset on niin asiat, mitkä ihan sama mikä se maailman tilanne on, niin ne ei mene mihinkään, Että ne ihan varmasti on semmoisia, mitkä tulee kasvamaan ja kehittymään. Ja kun Suomessa sitä osaamista on ihan, Suomessa on ihan huikea osaaminen, kun on hyvä koulutus, on houkuteltu hyvin ulkomaisiakin osaajia Suomeen, on todella paljon hyvää star startup-pöhinää, sitä tekkiosaamista on, se on se yksi megatrendi. Ja toinen on sitten tämä vastuullisuusajattelu, joka nyt toki on nosteessa ja tulee olemaan myös ihan formaali vaatimus monilta yrityksiltä, että pitää pystyä vastaamaan niihin vastuullisuusodotuksiin, niin siinä me ollaan päätetty olla olla niin kuin Suomen parhaita tässä mielessä, että pystytään niin kuin paitsi hallitsemaan tämmöisiä ESG-riskejä, niin myöskin sitä arvoa luomaan niiden vastuullisuusprinsiippien pohjalta. Tuossa siis on Tiina Landau kanssa keskustelun, tässä mentiin oikein Milton Freemanin saakka, että, tätä, että on luoko impact investing niin kuin arvoa vai onko se niin kuin value drag ja muuta siitä oli niin kuin mielenkiintoinen keskustelu, että nyt Vesaputtosta jos kuuntelee, niin se on niin kuin over, overbought tällä hetkellä, että yliostettu ja tulee olemaan niin kuin negatiivista tuottoa, mutta tähän astihan se on parantanut tuottoja tavalla, että hyviä asioita tekevät yhtiöt tuottavat myös osakkeen No joo, siis Tiina ja Vesa kummatkin erinomaisia asiantuntija asiassa, mutta he ehkä puhuvat vähän eri asiasta kuin me sitten kuitenkin. Mm -hmm. Kun me puhutaan teknologiayritysten, kasvuyritysten, pk-yritysten kehittämisestä vastuullisesti, niin se, se on niinku sit jo aika kaukana tämmöistä niinku ESG-indeksirakenteesta ja tuotoista näin poispäin. se on niinku hyvin konkreettista, että rakennetaan hyviä firmoja terveyden periaatteiden pohjalta. Lisää Näin laatua. Se on, niin niin. Nimenomaan. Että, ja sitten toisaalta semmoinen formaali uh, niin ESG-tuominen firma, se on vähän niin kuin toislaatujärjestelmä, niin kuin sanoit, että tehdään niitä asioita niin kuin ennenkin, mutta nyt tiedetään, mitä tehdään, tehdään niin kuin tietoisia valintoja, päätetään mihin keskitytään, mitä parannetaan, millä on liiketoimintaa, impaktia, ja nimenomaan haetaan siis liiketoimintaan parantavia asioita, ei niin kuin, että oh no, meidän pitää tehdä tätä vastuullisuutta, tätä on kallista, vaan just päinvastoin. <laughs> niin ja sitten ehkä tota, hyvä muistaa siinä, että ESGstä, kun puhutaan kirjan lyhentelmänä, niin vähän unohtuu, että no, mitä sen oikein olikaan takana, niin ne tekkiyhtiöissä se en ympäristön osuus jää ehkä nyt sitten kuitenkin pienemmäksi, jos ei nyt mitään servereiden tota, energiatehoja laskemaan tai, tai ohjelmistokoodin tehokkuutta, niin, niin se E on aika pienessä roolissa. Et kyllä meillä kohdeyhtiöissä, mitä meillä on nyt jo tuossa meidän DealFlowssa niin todella paljon hyviä yhtiöitä, niin siellä korostuu se S, sosiaalinen puoli, millä tavalla sä pidät hyvistä työntekijöistä huolta, olet vähintään yhtä hyvä kuin muut tai vielä parempi pystytäänkö houkuttelemaan ne kaikkein parhaat työntekijät ja tota, sitten se governance puoli, hyvä hallinnointitapa, että miten sieltä sitten jo kohtuu pienestä yrityksestä asti rakennat sitä pörssilistauskuntoiseksi, niin, niin se, että onko meidän eksittimme sitten Tota, IPO jonain päivänä vai myydäänkö se jollekin, niin se valmistelutyö ei mene hukkaan kuitenkaan, että, että pidetään huolta koko sen matkan ajan, että päivä päivältä viedään sitä yhtiötä paremmaksi, Ni, niin kyllä nämä on ehdottomasti semmoisia asioita, mitkä Sanotaan, ne nyt on ollut hyödyllisiä ja tarpeellisia jo vuosikymmeniä, vaikka niistä ei ole vastuullisuutena tai ESG-nä puhuttu. Mm -hmm. Onko teillä muuten siis näitä YKn kestävän kehityksen faktoreita siellä taustalla? Joo, kyllä. Me ollaan tietysti tehty se mäppäys, että mitkä meidän valitut äh, tuota parametrit tai sub-goalit oikeastaan on niin korkealla tasolla, että pystytään parantamaan tiettyjä asioita. Emme luvata koko maailmaa pelastaa tietenkään joka lupaa, niin puhuu höpöjään, niin tota, toki ollaan se työ tehty. Tuosta mä vielä sanoisin tuosta governanceista, että se usein unohtuu, että jos menee sinne ihan ESGn alkulähteille, IFCn ESG guidebookiin, niin se, siellä on itse asiassa sen G-kirjaimen niin ensimmäisenä asiana tämmöiset niin asiat kuin purpose, values, culture. Niin mä oon itse ainakin sitä mieltä, että jos on, meillä on yritys, ja että nämä asiat on niin kuin hyvin mietitty, että se on se omistajien niin kuin se on sydämen asia. Jotenkin tiedetään, minkä takia, mikä on se syy, minkä takia nyt tehdään tätä juttua. Jos sen pystyy miettimään itselleen, kommunikoimaan työntekijöille, niin niiden on niin kuin paljon mukavampi tulla töihin ja tehdä hyvää duunia. Tämä on niin kuin, ja se on sitä governancea myös. Sitten toi deal flow ja value creation, niin tota, toki teillä on nyt hillittömät verkostot ja multakin saatte laatu ostokohteita täältä Translinkin portfoliosta sitten asiakkaiden tuota, myyntikeissejä, jos haluatte katsoa niitä, mutta tota, sitten toi tavallaan, että mistä niitä sitten löytyy, että te jossain Suomen softaskennessä pyöritte ja, ja tuotta, tuotte lisäarvoa sitten. Onko noista niin kuin insighttia, että onko teillä joku, joku etsiinä? Onko se teidän positiointi siinä koko janalla siellä Montero ja Vendepin hieman alapuolella ehkä, niin tätä, joku kilpailuetu. No tuossa on oikeastaan niin kuin monta kohtaa, minkä takia me katsotaan. Meillä on itse asiassa erinomainen positio markkinassa. Yksi on se, että, että me ollaan aika uuden tyyppinen toimija Suomessa. Tällaista niin kasvun rahoittajaa, vähemmistösijoittajaa, joka hallitsi sen teknologian alan sinänsä, niin ei oikeastaan Suomessa vielä ole. Jos menee Ruotsiin, niin siellä on jo lukuisia ja siitä lännempään tai niin kun tonne Eurooppaan niin, niin, löytyy. Eli Suomessa ei vielä ole ja se on oikeastaan ollut semmoinen niin palaute tosta markkinasta nyt viimeisen vuoden aikana, että, että niin erittäin knowledgeable henkilöt on sanonut, että jes, että vihdoinkin te tulitte ja te, niin kuin pistitte tätä rahaston pystyyn, että teitä tarvitaan tässä. No sitten tuosta deal flowsta, niin toki se verkosto auttaa ihan hirveästi, ja sitten tavallaan se, että meillä on hirveän hyvä maine niin kuin kullakin erikseen tuossa markkinassa, että miten toimitaan. Toimitaan suoraselkäisesti, on niin kuin fiksua ja niin kuin ammattimaista se jälki, millä tehdään, niin on tavallaan se luottamus monien yrittäjien kanssa jo valmiiksi olemassa ja Sitten ehkä se meidän niinku arvolupaus tietyllä tavalla, että me mennään kanssa yrittäjiksi niiden yrittäjien kanssa, että me mennään samalle puolelle pöytää tekemään yhdessä niinku hienoja tarinoita ja kaikki voittaa. Me tehdään ne tarinoita vastuullisesti, niin se on niinku, impakti on niinku todella iso moneen suuntaan, niin kukapa ei haluaisi niinku tehdä hyviä asioita hyvällä porukalla yhdessä. No se value creation siis joko jotain varmaan... Niinku... Skaalattavuutta haetaan nyt sillä teidän primääri eli firmaan sieltä panoksella, mutta te pystytte myös jossakin määrin nostamaan joskus sekundääri, eli suoraan yrittäjän, jos on vaikka sukupolvenvaihdos kehitys siinä yhtiössä, mutta pitää tavallaan, okei, se ehkä saa sen henkilötiimin dynamiikan parannettua, jos siellä tämmöistä tavallaan joku on eläköitymässä tai muuta, niin se on tietysti auttaa, auttaa tiimiä menee eteenpäin, ettei tarvitse miettiä siihen ratkaisua. Mutta ette kai suoraan tarjoa exittiä, eli, eli se on kuitenkin raha firmaa ja sen firman kehitykseen ja sen tiimin perustajaporukan kasvun vauhdittamista, voisiko näin sanoa? No mm -hmm. on juuri näin, että se on se ensisijainen tapa on sijoittaa siihen firmaan sinänsä, mutta että totta kai on mahdollista, jos on tarve ja case by case katsotaan, miten se, niin kuin, mitä siellä sitten ihan tarkalleen ottaen niin sillä rahalla tapahtuu ja onko siellä jotain niin kuin, tuota, osakeostoja myös tai jotain tämmöistä, mutta että se value creation meillä on sitten niin kuin, aika vahva sellainen niin kuin strategiakulma ää, yrityksissä ja Erkka voi kohta kertoa lisää, että mä en vaan puhu koko ajan, niin, tota noin, niin käydään huolellisesti läpi sen yrityksen nykytilaa ja tehdään ne kehityssuunnitelmat. Ja sitten se ei niinku jää siihen, että tehdään kehityssuunnitelmat, vaan sitten meillä on myös tämä niinku implementointi niinku, tavalla kulma tosi vahvana, että no miten ne asiat sitten tapahtuu siellä firmassa. Et meillä on tämmöinen ajatus tässä, semmoinen 100-day plan sit sijoituksesta, että no mitä rupeaa tapahtumaan. Ja nämä kaikki planit tehdään yhdessä sen yrittäjän kanssa, että me ei niin ulkopuolelle tule. Tällaisia juttuja nyt roiskastaan tänne vaan niin yhdessä yrittäjinä. tehdään yhdessä suunniteltuja asioita, yhdessä sovittua tavoitetta kohti ja tämä ehkä niin erottaa meidän toimintamalli myös sitten muista. Joo ja ehdottomasti noin ja jos miettii vielä sitä ihan se deal flowsta rakentajan kohti, että arvonluontia, niin se mistä me ollaan saatu palautetta, että mikä on mukavaa, että nyt syntyy tämmöinen rahasta Suomeen, että äh, täällä on aivan huikeita menestystarinoita Tekkialalla Suomessa ollut ja tulee varmasti jatkossakin, mutta on ehkä vähän liian aikaisin sitten myyty ulkomaisiin käsiin. Ja äh, että vaikka nyt on todella paljon näitä venture jotka pystyy auttamaan siinä alkuvaiheessa ja skaalataankin tiettyyn pisteeseen, niin se, että me voidaan tulla sinne mukaan ja vielä suomalaisvoimin nyt sitten tässä Suomen lippua heilottaa, niin, niin tota viedä ne yritykset ää, niin kuin sit vielä yhdelle tasolle eteenpäin. Et me oltaisiin kovin mielellään näkemässä, että se meidän mukana mukanaolon aikana kolmesta kuuteen vuoteen varmaan tyypillisesti, niin jos se liikevaihto kasvaa nyt sitten jostain sieltä viidestä miljoonasta sitten joihinkin kymmeniin miljooniin, niin siellä tapahtuisi monia muitakin hyviä asioita kuin ihan pelkästään vain liikevaihdon kasvu. Niin sitten tota se arvon luonti viime kädessä nyt sitten, jos jotain tota kertoimia laskee, niin mennään jollain tota yksillä kertoimilla sisään ja toisilla kertoimilla ulos ja sitten se tota ja siellä, siellä voi parhaimmillaan nähdä sitten vähän jotain näitä kuuluisia lätkämailla efektejä siellä sitten. Joo, mä, tata, tässä nyt kuulijalle tiedoksi Unikien jakson lisäksi, niin että mä tein tuosta, kun olin auttamassa Nitoria ää, myymään tuota, omistustaan tuota, juurelle ja, ja tuolle Ilmariselle, niin mä tein sitten Nitorin Tota, yhden toimitusjohtajan kanssa sitten jakson tästä Safe-koodauksen filosofiasta, niin sä, sä, opetit mua vähän tota soft-arkkitehtuurin niin realiteetteja siinä. Niin näetkö itsesi niin kuin tavallaan tämän CTO, sä olit jenkeskin siilin CTOna, niin, CTO niin tota, hyppäämässä tuohon rooliin tavallaan siihen arkkitehtuurin jeesaukseen vai luuletko, että yrittäjät pärjää ehkä Onko toikin kulma tavallaan, että tuodaan sitä niin softakehitysosaamista siihen yhtiöihin? Joo, onhan on se kulma siinä, että siis meillähän on just tota, miettiä meidän tiimiä, ja sitten vielä tällä advisorylla vahvistettuna niin on toimitusjohtajan osaamista, on teknologiajohtajaosaamista, osaamista, on, on CFO-osaamista, niin ää, sanotaan, että ehkä se on yksi sellaisia asioita, mikä itseäni tässä mietityttää eniten se, että kun on... Ää, konsulttina tehnyt näitä asioita, on ollut mahdollisuus käyttää sitten työviikkoja tai kuukausia tai jonkun asiakkaiden kanssa niin useammankin vuoden tota, vienyt niitä eteenpäin, niin nyt sitten kun meillä on kymmenen sijoituskohdetta tässä ja näin, niin enemmän voi hyppää sinne CTOksi tai Veera sinne nyt sitten toimitusjohtajaksi, että tota me osataan nämä hommat paremmin. Kyllähän se pointtihan on siinä, että enemmän sitten osaava tiimi saa meistä sparrauskaveri ja ehkä jotain niin kuin sitten semmoista pientä palloseinää siinä, että on saatettu nähdä vastaavia tilanteita joskus aikaisemmin. Et emme usko, että en usko, nyt haittaa on, jos pystyy vähän syvällisemmin mennä sinne ohjelmistoarkkitehtuurista keskustelemaan tai ketteristä menetelmistä. Ja eikö se ehkä noin voisi sanoa, että niin te ette ole ehkä hyvässä, vaikka itse onkin pukumies, niin tuota, ette ole pukumiehiä naisia, vaan olette niin yrittäjiä kuitenkin tietyllä tavalla, niin eikö se voisi ajatella, että se voisi olla niin joku kilpailuetu myös? Kyllä me näin katsotaan, että kyllä niitä niin ja se on varmaan se yleisin genre niin sijoittajissa, että ihan hyvä tuoda vähän sellaista toista vaihtoehtoa mukaan. Niin, eikä siinä siis mitään vikaa kummassakin, siis niitäkin paikkoja on varmasti, missä nerokkailla rahoitusjärjestelyillä ja omistusrakenteilla ja muilla saa asioita vietyy eteenpäin, ja näitäkin rahastoja on ihan loistavia, mutta se, että tämäkin rahastomaailma tarvitsee sitten monimuotoisuutta ja tämän tyyppistä vaihtoehtoa myöskin. Kyllä, ja siis katsotaan, että markkina mahtuu kyllä toimijoita erilaisia. Se on hyvä yrittäjille, että he voivat valita sen oman näköisen tiimin sitten, että tällä tavalla uskotaan, että se kilpailu on ihan hyvä asia. Joo, näin se on ja hy hyvä, hyvä. kyllä mä ainakin näen tuossa hyvän, hyvän markkinaaukon. Ja ehkä tästä laitetaan yksi kalvo, niin on tämä... SaaS-yhtiöiden niin kuin tämä on siis Arri Käyrä, niin tota, 16 ollaan menty seitsemän ja nämä on niin siis puolen miljardin arvoisia jenkkifirmoja ja suomalaisten tuota, SaaS-yhtiöiden niin multipelit voi olettaa, että ne on tippunut jostain kympistä viiteen. Tämä Arri multipeli niin kuin tässä, niin tuota, on tämä hyvä ajatus. Niin kuin todennäköisesti pääsette tuota, niin kuin pienen kipuulun jälkeen ostaa niin melko halvalla tai niin kuin suhteellisesti halvemmalla kuin vuosi sitten S, että te, vai mä en tiedä, että on vähän kaksiteräinen miekka. niin, <tätä> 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 ei, ei, ihan, toi vähän sarahti korva. Mutta hyvä, vi hyvä se vintage kuitenkin. Niin, voi näin? olla vintage mielessä niin ihan hyvä ajatus, sanotaan näin, mutta tutta, uh, sanotaan, että se meidän niin logiikka ei perustu kyllä niin ajallisen opportunismiin millään tavalla, vaan kyllä se, niin se arvonluontimekanismit on, on, olemassa ihan sama, mitkä niin ajat vallitsee ja mitä tuolla ulkona tapahtuu. Että arvonmääritys, niin arvon määritys, arvonluonti, niin ne on niinku sillä tavalla ajattomia asioita. Ja tota, tarkoituksena on kuitenkin, kun, niinku, kun yritystä arvotetaan, niin, niin ihan niinku reilu arvotus tehdä, eikä mitään, että nyt päästään nostamaan halvalla, että onpa hienoa, vaan niinku, kyllä se on. Niinku. ja sitten sanotaan, että meidän kohdeyritykset on tässä mielessä ehkä just, kun ei olla niinku puhtaassa saasissa, niin, niin, sillä tavalla niinku mukavia, että se arvon Määritys perustuu niin kuin siihen liiketoimintaan ja sen tuloksentekokykyyn ja se on meidän yksi kriteereistä, on se, että se firma pitää tehdä tulosta jo valmiiksi ja olla niin kuin, todistanut se bisnesmalli, eli ei ole tämmöistä niin kuin kuplaa ja me tykkäämme siitä, koska ei ole kuplaa, niin se ei voi puhjata myöskään, vaan se on kaikki niin kuin, tavallaan niin kuin vankalla maaperällä. Joo ja tuosta muuten siis saa Arri Multipelistä niin vaan ihmisille itkään ajattelee, että kerrotaan vain liikevaihtoa, niin tuossa on usein taustalla noilla yhtiöillä on 80 prosenttia niin gross marginia, eli ne niin äärimmäisen kannattavia kassavirta mielessä, ja aina on syy, miksi niillä ei ehkä ole voittoa, että ne sijoittaa siihen kasvuun, joka on siis kymmeniä, kymmeniä prosentteja vuodessa niin, tota, niin, paljon siitä kassavirasta, että ne näyttäytyvät ulkopuolisille niin kuin tappiollisena yhtiön, että, että usein siellä on niin kuin aika vahva kassavirta pohjalla, ja kun maksetaan niin kuin liikevaihto, mukavassa korkeita liikevaihtokertoimia. Joo, ja toi on just semmoinen, mikä meilläkin, että vaikka me ensisijaisesti haetaan yhtiöitä, milloin on jo hyvä liikevaihto ja kannattava perusbisnes, niin kyllä meille portfolio on jokunen yhtiö mahtuu, jotka voi olla tappiollisiakin, jos sille on hyvä peruste, että nyt ollaan investoitu siihen kasvuun tai kansainvälisyyteen tai, tai jotain vastaavaa. Että se ehkä niin kuin meidän kriteeri on vaan se, että me ei ole siellä ihan alkuvaiheen venture ottamassa niin korkeita riskiä, missä vielä tietysti sä voit Totta moni sata kertaista sijoituksesi olemalla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, mutta se vastineeksi saa aika tosi ison riskin, niin me tullaan vähän myöhemmin mukaan, kun on jo sitten löydetty se oma kulma ja, ja tapa tehdä kannattavaa liiketoimintaa. Niin, kaikki Juri Engström, mitä haastattelin, niin teki sillä Aisailla nyt sitten varmaan aika hyvän tilin, mutta tota onhan se tosi vaikea, vaikea, kulma toi Early Stage VC, Lifeline ja muutamat. Nerot siellä pärjää, mutta ei prosenttipeliä ja se on, että suurin osa niistä tätä kaatuu. Niin ehkä se kannattaa niin sanoa, että tuliko se tässä vielä, mutta että joka tapauksessa meidän, niin jokainen meidän portfolioyrityksistä niin on oletettu, että ne pärjää oikein hyvin, että ei, ei niin oleteta sitä, että yhdeksän menee nurjaan ja yksi pärjää erinomaisesti, vaan niin kaikilta odotetaan niin hyvää suoriutumista ja ei oteta semmoisia riskejä, niin kuin venture Capitalistit ottaa, vaan on niin eri. Mutta ei kuitenkaan ihan private equity, että tavallaan pitää olla niin isoja kannattavaa ja tota, sitten vaan viedään suunnilleen tota kansainväliseksi, että tota, kuitenkin niin jonkinlaista kasvudynamiikkaa ja pienempää firmaa siedätte kuitenkin. Kyllä, kyllä, kyllä se, se liikevaihto luokkaan siinä niin kuin viidestä 30 niin kuin karkeasti, kun meidän Dilflota tällä hetkellä katsoo. Joo, sitten tätä, täältä mä en uskalla ihan kaikkein salaisimpia kalvoja täällä ottaa, tai muuten mielenkiintoista, kun saa, saa otetaan nyt vaikka tuommoinen kolmiokalvo, eli vielä sitten että tässä on tätä. Tämä, tää kuulostaa siltä, kun meillä on Mitähän jotain me lähetettiin hu- huippusalaisia <laughs> dokumentteja. No, tällainen. no et, ettekä ottanut ND, jota <laughs> mä voisin periaatteessa julkaista. No, ei vai. Mutta responsibility, competitiveness ja superior returns, niin tota, okei siis niin kuin, no osittain näitä nyt sitten tuli jo, tuli jo käytöön noita kolmea kulmaa nähdettä tuotto. Tuotto, tota, vastuullisuus ja sitten kilpailukykyyn. Ja, ja nämä on nyt vähän eri suuntiin niin kuin vetäviä köysiä, mutta kaikki sitten toivon mukaan sitten toimii jossain sinfoniassa miten niin eri suuntaan, eikö samaan suuntaan? Yup> toi on toi, niinku, toi harha, että aina ajatellaan, että jos ollaan vastuullisia, niin siinä olisi joku... Va- vastu... Vesa Nii. kulma. Niin, että Joo, yli, no Vesan kanssa on keskusteltu kyllä asiasta. Joo, mä kutsuin nyt Vesa, tuu vaan muuten Vesa vieraksi ja että mä ajoin jauhanut tonne, että en mä halua tosta, että jutellaan jostain muusta sitten. Että ehkä se, se on sitten joku muu ajan. Mun mielestä, tota, tähänkin, tähänkin sopii lean-prinsiippi ihan hyvin. Että, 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 Lee Andersoni. Ei, vaan tota, tota liinijohtamista mä haen tässä, että jos ajattelet sitä, että... Ai niin, Leon, joo. Leon mm -hmm. niin. Että jos sulla on tota, perinteisesti ajatellaan aina joko tai, että sulla on joku, joku kasvua tai kannattavuutta, tai nyt on kilpailukykyä tai vastuullisuutta, mm -hmm. niin kyllä me lähdetään siitä, että se on se ja. Mm -hmm. että, että sä pystyt tekemään molemmat samaan aikaan. Että, että kyllä mm -hmm. se meidän... Kolmiokuvamme lähtee siitä liikkeelle, että ei se helppoa ole, mutta, mutta tota, oikein tehtynä, niin kyllä nämä kaikki on mahdollista toteutua samaan aikaan. Joo, luuletteko te, että te tuutte auttaa myös äh, tässä niin kuin platform buildingissa, eli yrityskauppavetoisessa kasvussa? Äh, voi olla paljon mahdollista, mutta ei se ole mitenkään niin kuin semmoinen ensisijainen... Niin kuin, tota, eli täydellinen, äh, orgaaninen kasvu äh. vaan? Ja no ei niinkään, mutta sanotaan, että hyvin... Niin kuin, sanotaan, niin kuin, hyvin perustellusti kenties joissain tilanteissa, mutta ei missään tapauksessa niin roiskiin. Niin, no ehkä sen verran tota, rohkeammin sanoisin tuohon, että kyllä me tullaan jokaisessa keississä katsomaan, että sopisiko yritys ostaa tähän, tähän keissiin, koska meillä on todella paljon osaamista tästä. Jokainen meistä on ollut ostamassa tai myymässä use, useammissa keisseissä mukana, ja Jyrki Launen nyt sitten niin kuin malli esimerkkinä siitä, että oliko se nyt niin, että yli sata toteutunutta järjestelyä tässä viimeisen 20, -20 vuoden aikana, niin, niin tota, ää, meillä on kyllä semmoinen S-hihassa tuossa teemästä korttia tietenkään katsomatta, mutta ei niin, että meillä olisi valmiiksi jotenkin se vasara kädessä, että mennään etsimään, että mitä tänne nyt ostetaan. Niin, että tota se on se, mä niin kuin hain tein. just, että ei, ei sillä että no niin nyt kasvetaan, niin kuin yrittää, tai kasvatetaan firmoja niin kuin sillä tavalla, niin, kuin sanoisin, niin kuin yritysostoilla because we can, vaan että siinä pitää olla se strateginen niin juju ja syy tehdä se. Joo, siilistä mulla on lämpimät muistut. Mä sijoitin siihen ja myin sen sitten 370 prosentin voitolla joskus 10 vuotta myöhemmin. siinä tehtiin todella paljon halpoja yrityskauppoja, mutta se, silloinhan se kehitys niin kuin, tavallaan tapahtui tässä niin kuin, just tämmöinen niin siilin ja nitorin ja reaktorin ja futurisen superkasvut tapahtui tässä viimeisen kymmenen vuoden aikana. Mutta osa sitä tehtiin yrityskaupoilla. Joo, no sehän oli just se vähän niin kuin aika, missä me oltiin, oltiin Samulin kanssa siellä mukana ja sieltä no Samuli oli vähän ennen sataa henkeä siilissä ja, ja sitten molemmat lähdettiin siinä, siinä kohtaa sitten muille teille, kun tota alkoi tuhat henkeä kolkuttaa, että Suurin piirtein kymmenkertaistettiin, että se oli samaan aikaan tosi voimakas organinen kasvu, mutta sitten ostettiin siinä, olisiko niitä järjestelyitä nyt sitten kymmenkuntaan ollut suurin piirtein. Niin se, että saa noin monta tuota, toteutunutta transaktiota, niin kyllä siellä on käyty jututtamassa niin kuin aikamoinen määrä näitä, näitä yrittäjiä, että siinä on yksi lisäsyy siihen, minkä takia meillä on niin vahva tämä deal flow, että tässä on ihan järjestelmällisesti käyty näitä yhtiöitä läpi. Tolle ostohousut jalassa siellä, siellä jo pitkään ja nyt sitten muutenkin sen jälkeen sitten erilaisia konsultointikeikkoja tai muuta niiden kanssa on tehty, mutta ei tää, ä, Suomen IT-markkina nyt vielä tota, loppuun ole järjestelty, että kyllä siellä vielä riittää ostettavaa ja myytävää ihan varmasti. Luuletko, että on, tulee kuluttajasoftaa ja tosi vähän on niin näitä B2C eli kuluttajasoftaa, että jotain Word divea, niin löytyy suunnilleen, mutta eipä hirveästi ole mitään Suomessa Netflixejä kehitelty että, tai muuta, mutta löytys menee varmaan niin B2B-kulmaa aika paljon. Joo, mä pidän kyllä hyvin epätodennäköisenä, että yhtään kuluttaja bisnestä meillä olisi. Mm. Mm -hmm. ehkä B2G, että niitä jotain tuota, <laughs> <laughs> <softia. lacht> <laughs> <laughs> no, no en tiedä. Kyllä me b 2 on arvioitu jo tässä niin kuin nyt jo, mutta oh. ei, ei niin kuin sillä tavalla, että olisi se kulma varsinaisesti edellä. Niin, niin kuin Erkka sanoi ei ole kauhean todennäköistä. Joo, onko tässä tota, tapahtumassa joku murros, että tietysti pilvi, pilvi niin kuin jyrää ja sitten systeemit kehittyy, mutta onko tässä niin kuin jotain? jotain tota. Mä itse olin tuosta Saassista vaan innoissani silloin joskus viisi vuotta sitten, että tämä on tosi mahtavaa ja se on niin tosi hyvin toteutunut ja se on pelannut suomalaisten pussiin, mutta onko niin mitään vastaavia, vastaavia nuolia kehittymässä, tekoäly tai muut, että, tai mikä tuntuu teidän mielestä niin kuin freesiltä on, siellä on aika tosi paljon semmoisia, Suomessa ollaan aika monellakin kulmalla niin kuin tosi vahvoja, et, et se mikä itseni on yllättänyt, että on tullut niin paljon tämmöisiä erilaisia pilvierppejä, toiminnanohjausjärjestelmiä, että mä oon ollut todella todella monissa niin perinteisissä toiminnanohjausjärjestelmäprojekteissa, sappeja ja orakleita ja ties mitä, on niin otettu käyttöön, mä jo pari-kolme vuotta sitten vannonut, että tämä erppimaailma on nähty, että ei näitä, näitä enää tule, mutta että olisin joudut syömään hattu, niin nyt tässä kohtaa, että nyt on meilläkin dealflowissa aika monta ollut semmoista, missä on sitten erilaisia pilvierppejä johonkin tosi täsmän vertikaaliin ja, ja sitten haetaan suoraan globaalia tota, ma markkinaa, niin se on esimerkiksi semmoinen, mikä, mikä on varmasti kiinnostava ja sitten on finanssiteknologiaa ja Tota, telekomia ja va vaikka mitä sitten tuolta löytyy kyllä niinku semmoisia sitten täsmäalueita, mitä, mitä, me katsotaan sitten kyllä niinku vielä, vielä tarkemmalla suurennuslasilla sitten useampaakin aluetta. Joo, laitetaan tähän, sori kuin vastaat, niin tota, yksi Translinkin kalvo, niin kun selitetään tämä vertikaali ja horisontaalisaas, niin tota, vertikaali on sillä, että sulla on niin yksi, yksi tota kapea segmentti, vaikka nyt joku ää, Armikomin kiinteistö LVI-puolen, tuota, niin tehdään todella hyvin sen niin toimialan niin tota arvoketjua palveleva tota syvä toiminnanohjausjärjestelmä, ja sitten horisontaali, että sulla on joku tota funktio, jonka sä teet tosi hyvin, vaikka henkilöstö palkanmaksujärjestelmä, jossa Suomi nyt kipuilee enemmän, että sä teet sen niin kuin tosi hyvin sen niin, kuin niin tota, tää, usein tämä vertikaali on niin kuin yllättäen tullut tota, voittajakonseptiksi. Että. Ne, halua... Pitäisi jonkun tehdä semmoinen niin kaupungeille, isoille, isommille kaupungille suunnattu <coughs> <coughs> vertikaali palka. Ja <coughs> niin. Ei mennä tähän. <coughs> joo, joo, mutta sulla oli joku kela tuossa, unohdiko se? Niin, mä mietin niin kuin, tuota, pitää mm. pitää -hmm. vähän niin kuin Erkan vastausta täydentämään niin että eikö ole kuitenkin aika paljon sitten semmoista, niin kuin, joka ei ole puhdasta saassia, mutta sen vähän sinne päin tyyppisiä softeja se toimialaspesifisti ja sitten ehkä just joku toimiala haluaa nostaa, niin mun mielestä niin kuin medical technology Suomessa on niin kuin ihan huikean kiinnostava ja niin kuin todella hyviä firmoja ja startuppeja ja isompiakin siellä nousee ja se on niin kuin mun mielestä semmoinen, mitä huittaa seurata. Se on niin äärimmäisen kiehtovaa ja usein ei mitenkään niin saastia vaan siis on niin kuin teknologia vähän laajemmasti, että, että on niin kuin rautaa ja saattaa olla labroja ja niin kuin softaa ja on joku niin pilvikikkare siinä ja on niin kuin hyvin laaja tavallaan niin kuin se tuote, mm -hmm. mutta globaalilla... Niin. globaali. Ja, joku ja... uusi oura. Että... <laughs> niin, no joo, esimerkiksi niin, <laughs> joo. nimenomaan. Joo, toi on tosi mielenkiintoinen. Meilläkin siis Translinkillä meillä on näitä hardware enabled saas että siis että se usein niin oi freesata ihan niin fyysisen tuotteen, että se tuot siihen sen tietokannan, saas tietokannan pilvi datan siihen niin kuin melko tylsänkin tuotteen päälle. että esimerkkinä toi Norvestorille autettiin myymään tuolta taalerirahastosta rahastosta toi Smart Vatten, niin siinä oli ihan niin kuin vesimittari. Ja sitten ruvettiin niin mittaan sitä vesimittarin dataa tietokantaa, ja yhtäkkiä sulla on niin kuin tavallaan hardware-enabled SaaS-business, joka onkin globaalisti kilpailukykyinen. Mm. on mielenkiintoinen kulma, että sä voit tavallaan niin hardiksesta tehdä soft tai sitten soft niin kuin pistää hardix kilkuttimen siihen, joka niin kuin muuttaa aika lailla sen dynamiikan. Mm. Joo, tuosta, to, jos vielä niinku, tuota niin tarkentaa, niin onhan siellä niin kuin, ihan huikeasti tämä niin kuin, tyyli, just tekoäly, digitalisaatio, kuvan tunnistus, tämmöiset asiat tullut niin kuin, siihen perinteiseen vaikka kuvantamiseen tai jokin diagnostiikkaan tai tämmöiseen, niin siellä on niin kuin, tosi paljon semmoista, no toimialaosaajat tietää paremmin, mutta joka tapauksessa tosi paljon niin kuin, tilaa kasvaa tässä tekkipuolella, jotta saadaan niin kuin, vääntöä sinne niin medical-puolelle. Se on kiinnostavaa. Joo, ja onhan tässä siis, että tota, mulle tulee jaksoja tästä tota älysähköverkoista tota, ja niinku vetotaloudesta, että siis jopa niinkin tylsä asia, kuin energia, niin sä voi yhtäkkiä olla. Että kun hinnat heiluu niin tollain, niin on aika tärkeää, että sä niinku vähän trackkaat sitä datalla, että mitä tässä kannattaa tehdä. Niin. Tosi tylsäkki alueet muuttuu softalla mielenkiintoisiksi. Niin, mä en tiedä voiko niinku tänä päivänä kukaan pitää energiaa tylsänä aiheena. Että se saa <laughs> niin kuin herättää niin suuri intohimoa ja muuta, että tuota, mm. me luulen, että no, niin kuin aina tietysti se, että jos hinnat kohoaa ja sulla on kova paine saada siellä sitten kuitenkin kuluttajille edullista sähköä ja muuta, niin kyllähän siellä varmaan ihan hillittämiä innovaatioita tullaan näkemään tässä. Ähm, hienoa. Tota tähän loppuun, niin voisitte tota, miettiä nyt sitten tuota vielä, teillä on se fundraising loppusuora ja sitten rupeaa niin kun tulee uusia sijoituksia. Onko teillä jo niin kuinka lähellä liipasin tai jotain keissejä, että, että tavallaan, että kohta klosataan vai odotatte, rauhassa vielä? No siis on, <hä> meillä ensimmäinen sijoitus on niin hyvin lähellä, että us, uskomme, että se tänä vuonna klosataan. Ja joo, seuraavat tässä on, siinä, on niin niin ikuisuusaikaa. <laughs> niin, tässä seuraavat on sitten niin suunnitteilla. Niin, täytyy ehkä muistaa se, että siis toi meidän fundihan on kuitenkin kymmenvuotinen, että jos me nyt tässä seuraavan neljän viiden vuoden aikana nyt tämä 80 miljoonaa euroa tässä sijoitetaan ja sitten keräämme heti perään seuraavaa fundia sitten tota Volandin fundit kaksi ja kolme ja niin eteenpäin, niin, niin tota, Kuitenkin kääntäen niin sehän edellyttää sitä, että me tehdään vain pari-kolme sijoitusta per vuosi. Ne, ne, me etsimme ne parhaat yhtiöt ja kaikessa rauhassa tehdään sitten, kun, kun keissi on valmis klousattavaksi. Joo, henkilökohtaisena havaintona mulla on jonkin verran private equity-sijoituksia, niin ne on kyllä tavallaan, että jos sä et ole ihan niin kuin kovin varakas ihminen, niin ne on aika rajuja ne capital callit, kun sinne tulee kauhean kauan aikaa, kun se pitää kerätä sen rahan. Niin se on mielenkiintoista tosiaan, että ja eikä sitä nyt oikein voi ennustaa, että dealit klausaa silloin, kun ne klausaa, ja capital calli tehdään silloin. Mutta tota, se kuuluu pelin luonteeseen, mutta tota, ihan niin kuin hyödyllinen asset klassi laittaa tota, portfolioon tämä tota, teidän tuote. Ehdottomasti. Niin kuin tuossa sanoit alkuvaiheella, niin meillä on edelleen tota fundraisinkin vedossa, että kyllä tota, saa vielä ottaa yhteyttä, jos, jos kiinnostaa tulla mukaan. No niin, äh, poimitaan näitä äh, lankoja tähän vielä loppuun. Mä mainitsin tuossa, että Veera, äh, tuota, sussa on jonkinlainen runoilijan sielu, niin tota mä haastan sut nyt tuota, äh, tästä sun tulevasta runokirjasta sanomaan yhden runon meille. Oi kiitos. Joo, tosiaan harrastan kirjoittamista ja, ja tarkoitus on, että ensi vuoden alussa äh, julkaistaan mun esikoisrunoteos ja nyt sitten Sami sai yli puhuttaa, että luen yhden runon tosta teoksesta. Se kuuluu näin. Metsästä löytyy hirven uni. Asetun sen syliin lepäämään. Pieni hauki ui viereen ja sanoo, kaikki järjestyy, kaikki järjestyy. Ihana tällä lauseella. Tota, kaikki järjestyy Volan partnersin kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos. Joo. Hieno homma. Tuota, mulla on ollut vieraana Veera Sylvius ja tuota Kiitoksia. Kiitos. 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 Ja kun olette tänne saakka katsonut tai kuunnellut, laittakaa tämä kanava tilaukseen.